Joo, toinen moka. Tuota noin. Jos joku jo huomas, siinä on siis menossa tiedonsiirtoa, koska tää kone on näin hidas. Mutta koska siinä on menossa tiedonsiirtoa, niin mie en voi tehdä mitään. Tossa olisi käsis tiedostona. Se ei nyt näytä käsistä, joten mie pääsen puhumaan, mitä just äsken tuli sepostettua. Ja no, mä avasin ihan suotta kyllä jo tän videoedit-ohjelman valmiiksi, mutta se ehkä oli liikaa tälle koneelle. Et siinä nyt tiedosto menee ja sitä on muutama giga, 20 gigaa nyt menossa. Koneella on joku 10 gigaa muistin jäljellä, että sen takia se on ollut niin hidas. Ajattelin nyt helpottaa sitä, mutta koska mietin kaiken samaan aikaan, niin se meni ihan tilttiin. Onneksi toisen tämä edes tekee jotain, mutta niin kuin ei. Nyt. Tämän päivän jaksoa ei voi tehdä. Piti tulla biisin arvostelu, se tulee huomenna. Tämän takia tässä oli yksi moka. Tämä muutti minun tämän kun videojärjestystä pikkasen, mutta se ei vaikuta just muuhun. Video tulee joka päivä edelleen. Tää kone kyllä pelaa sitten, kun se saa vähän muistia lisää, ja se saa muistin näköjään. No, muka tunnin päästä, mutta me tuun huomenna katsoa, että mikä tilanne on. Jääkö se nyt tänne studioon sitten? 8 tuntia, 8, 10 tuntia tai jotain. Jumittelemaan. Joten, huomiseen!